Sore YouTube. Tänne me kuvataan vähän ulkona video. Oma Juupe. Mut ei me ääni kuulu kauhean hyvin. Mut siis niinku joo. Mut me kuvataan pihalla videoa. Mä näytän mun pihaa. Mun oma pihaa, ei ton kaverin pihaa. Ja se näyttää sen peliksen. Noin. Joka on mini. Noniin. Tossa on mun hamppa. Ei mä vittu kuvaa vaan saatana. Vehu saatana perkele. Tossa, kato, tässä on meidän vittu pikkupiha. Kato kuinka vittu pieni. Se on niin vittu kokoinen. Katsokaa nyt. Täälläkin on vielä. Tuolla keskellä vettääkin on meidän pihaa vielä. Tai jos te näette. Täällä on pelu. Tuolla. Jos te näette tänne eteenpäin, sielläkin on vielä meidän pihaa. Täällä on paljon koita. Näytä neulaa. Ja mä näytän mun koira. Pikku koira. Tässä on meidän pikku dogi. Dogi. Tehdään neulailuvideo. Tehdään neulailuvideo. Oh. Nyt me mennään. Ei mun teekö vittu! Ja tässä on meidän upousauto, kattokaa kuinka vittu hieno heino. Maksa 5 miljoonaa. Tuolla on, ei kun ei meidän auto nyt. Tää on ihan paskallinen tää auto. Tuolla on paskan auto. Tuolla mihin mä näytin. Ja tuolla on meidän pelto. Mennään pellolle ja Mennään tonne eteenpäin tonne. kävellään. Kuka tuo vajassa? Tää? Onks toi vaja teillä? Oh. Tuolla. Älä mua! Tuo pitkä. Näkyykö siinä sun? En mä tiedä. Muualta. Kuka nyt kyrmän syyle? Niin, tuolla. Mä oon tottunut olemaan tubes, mut Tuolla on. Niin kun tää tyyppi on tehnyt ihan vlogeja. Tää on niinku vlogejakin. oon tehnyt. Niin onkin. Vaikka Tuolla mä me oon sairaanhelari. Tuolla on meidän pelto. Tää on ihan vitu iso pelto. Tuolla on. No mä voin näyttää tuolla niinku ei vitun pitkällä. Pelto Joo. vieläkin jo. Hei, meidän pitää puhua vähän kovempaa ääneen. Ai Otetaan niin se joo. kiroilu challenge. Ain joo. Ja tässä samalla on kiroilu challenge, että jos me kiroillaan, meidän täytyy lyödä lähimpään seinään tai oveen. Tai jos me kiroillaan, meidän pitää näyttää vähän jos me kiroillaan, meidän pitää näyttää vähän meidän naamaa. Eipä. Pitää. Ei, mä en suostu. No, sitten pitää, no lyödään pää vaan. Vittu Seinään. vaan. Eikö suostu? Vai tää vittu. Niin. No en mä nyt sinne halua mennä, En mä mutta... En mä halua mun päätäkään sinne, mutta muna vois mennä joskus. Isona. Ahaa. Jos sulla on ees. Ihan niinku sulla. Vitu nakki. Oi. Sulla on vielä nakimpi. Mut sulla on nakkeina. Sulla on nakkeimpi. Mennään tonne päälle. Sulla on koko universumi. Jes, oot tää alhaalla. No ei, niin, Jesse, kun sun nimi on. Tuolla. Tässä on ihan vitun korkea. Mä oon niinku tässä korkeudella. Ja se on tossa niinku. Tuolla päällä. Mä voin näyttää, mutta mä varmaan kuvata vähän itse. Älä nyt sinä tuu tänne, kun sä pääsit tänne. Juu, mä varmaan kuvasin äsken itteeni. Saatana, no niin varkaa, tuu tähän. Vittu. Oottakaa tupe. Vai. Tupe. Juu, mä oon tää päällä. Kattokaa nyt. Mä oon tää päällä. Tai mä oon tää päällä. Tässä on tämmönen vitun reikä. Josta niinku tippuu, jos tippuu, niin se... Ei siinä näkynyt sua, mun mielestä. Joo, ei näkynyt sua näyttää. On siinä näkyy sua vähän! Ei se oo paha. Kaikkihan se tietää jo. Kaikki varmaan tietää se, jos kaikki katsoo tätä mun videoa. Niin tietää varmaan Killeräksi. Älä vittu tuu tänne, vaikka mä just sinne päin. No vittu, kohta mä näytän ittenikin naama. Tossa on mun polvi. Saatana käsi. Okei, sä oot riipperi. Mä kuvasin sua, riipperi. Mä kuvasin. Tarika. Mitä sanotte, Tupe? Sanokaa! Tässä kommenteissa hyppääkö alas täältä jutulta. Mä vois hyppää. Koska jos tonne alhaalle pistät vähän heinää, niin teen itse tapon. Suicide. Mut joo, tämmönen meidän piha oli vähän. Tällä kertaa mä kuvaan vähän enemmän videoa sitten. Jos Jarksu katsoo tätä, niin saa äijä Jarksu. Vitommonen äijä. Ja tuplatikin äijä. Ja triplakin äijä. Oota, kopla kello, kun mulle pitää lähteä.
7 minuuttia vielä. Eli siis joo. Tää on meidän plesio. Mä voisin tapahtui pikku feili tossa, kun mä kuvasin vaan pistin pausselle. Mut sori nyt, Tupe. Sori Tupe, kun mä en oo pitkään aikaa niinku huutanut. Kun te ette kuule muutenkaan. Petto! Mä tuun ulos. Riipperi. Vitus riipperi jo. Vähän sama vittu. Te ette pelättää mut jostakin takaa. Vittu. Missä saatana se riipperi on? Et siitä kilpailu riipperi. No vittu, ei se riipperi on varmaan mennyt tonne jo. Riipperi! Annat siellä riipperi! Kuvaa vielä! Tää äänellä puhuminen kuvaus on aika hauskaa. Mut se ei oo hauskaa, jos mä kuvaan itteeni. Ja en mä kuvaa sua edes. Kato tänne päin vaan. En mä kuvaa sua, Jesse. No riiperi. Mä kuvas tän yhteen. Näkyks siinä riiperi? Facecam. Tässä on mun varjo. Sä tiedät, että mulla on ihan aika tiukset. Mä oon vittu tyttö. En mä oikeesti oo tyttö. Eiks niin riipirit mä en oo tyttö? Mä oon hetero. No ei se mitenkään tytön kanssa sillä hetero, vittu. Mikä muukaan on se? Homo. Lesbo. Joo, mä olisin silloin. Ai leitsit, onks ite? Tää? Ai jo vielä oot. Sama. Että säkään on varmaan vähän aikaa. Joo, mutta tässä oli tää vielä. Ja Tupe. No niin, moi Tupe, voi huimaa.